Mitä rouvauks täällä? Miestä vessaa! Kahdella kopilla. Se on tuo vasemman liiterin takana. Vasemman liiterin takaan? Kato hei, rättärin kurvas tohon. Niin, kurvaskii, kyllä mie näjin. Näh, miekki. Siit mie tiesin, kun mie näjin. Niin, siin on nyt rättäri. Se on nyt siin. Sieltä tulee herra. Niin, tulee. Päivää. Päivää. Jäi, että ei tällaiselta täällä nyt sitten näyttäisi. Niin, näyttää. Ei mun pitänyt tulla tänne päinkään, mutta tunnettuna pankkimiehenä piti tulla pistäytymään, että mistä täällä oikein on kysymys. Ei mua henkilökohtaisesti kiinnosta, ei yhtään. On sitä sen verran ollut iso raha elämässä. Ja iso raha elämässä ollut. No silloinhan sit pitää ruveta kasvattamaan. Onhan meillä idea. Niin on. Eihän se luoja laiskoja tarvee. Ei niin. Ei tarvee. No onhan se vähän niinkin. Se, että mä ajelen vaan tuollaisella rättärillä, niin se johtuu ihan vaan mun vaatimattomuudessani. Ei todelliset rahamiehet paljasta kortteja, ei. Ai sie pelaat korttiikki. No siehä sälli oot, ei ku hän tarkoittaa, että hän näyttää, että hänellä on rahaa. Joo. Mut eihän meilläkään oo killinkiikkää. Ei ookaan. No ei ookaan. Ei niin, kumpa oliski. Niin. Mut onhan meillä tuossa tuo pyörien päällä oleva pelihelkkari. Niin, herra on hyvä ja käy sisään! Mene siellä eel, mie tuun peräs! Voisa sitä lähteekin, kun ei oo noita marmoriholvejakaan tässä lähistöllä, että mä tuun kyllä täältä perään.